syötä kovempaa, käänny se hetki, kun sä osallit nopeammin sinne eteenpäin. Jos tällä laitettais joku vartija tuohon noin. Ilveksellä on edessään uudet ja kovemmat haasteet ykkösessä. Viime kauden päätteeksi ansaittu nousu on vasta alkusoittoa pidemmän tähtäimen tavoitteissa. Joukkueen harjoituskausi aloitettiinkin jo muutama viikko sitten peruskuntoharjoittelulla Kaupin lenkkipoluilla. Maanantaina joukkue asteli Pirkkahalliin ensimmäisiin palloharjoituksiin. Millaisia tavoitteita talvikauden harjoittelulla Ilves on asettanut? Sanotaanko sellaiset tavoitteet, että meidän täytyy jatkaa sitä työtä, mitä me viime vuonna aloiteltiin tämän joukkueen kanssa. Että säännöllistä, hyvä temposta, hyvää tekemistä, sitä me pyritään nyt tekemään. Joukkue uusiutuu joiltain osin, uusia tulokkaita, Aho Heikki, Salosen Ville, Lindberg, Arto, Lauri Ala-Myllymäki. Mitä odotat näiltä uusilta vahvistuksilta? No nämä on tietyllä tavalla tässä vaiheessa, kun ollaan joulukuun 10. päivä, niin porukka on aika hyvällä mallilla ja nämä pelaajat, ketä mainitsit, niin ne on tullut niille paikoille, mihinkä me haetaan kilpailua ja pelaavuutta enempi. Nämä on siinä mielessä haasteellisia kavereita. No millä joukkue nyt on kasassa treeneissä? Tänään 25 sälliä, hyvä tempo. Joo, kyllä, että tässä on muutamia kavereita, ketkä on niinku hakemassa vielä tilaa joukkueesta. Osa on meidän omia junioreita ja siinä mielessä niinku vielä on pikkasen rakennusvaiheessa. Ja koko ajan esimerkiksi Laurin kohdalla ja tämän Tatun kohdalla niin tarkkaillaan ja saavat kokemusta meidän tekemisestä ja vievät varmaan sitä oppia sitten omiin junioreihin. Miten joulukuu etenee tästä? Pelejä ainakin on luvassa jo ihan piakkoin. Joo. Nyt harjoitellaan tämä viikko ja sitten ensi viikko vielä alkuviikko. Ja oliko se torstai 21. päivä, kun pelataan JJK:ta. Sieltä tulee myös sellainen niin sanottu uusien pelaajien joukkue. Ja samoin meillä pelaa pelaajat, jotka tuossa on näytillä nyt niin ensimmäisiä pelejä. Kiitos. Kiitos. Liian helpolla päästetään itsemme monessa kohdassa, missä pystytään pitämään tempoa parempana, pelinopeutta parempana, niin liian löysällä vedetään osa.